Moro! Tällä videolla esitellään Elmathin uutta ohjelmointiympäristöä. Se on lisätty versiossa 1.10, joten sitä vanhemmilla versioilla näitä toimintoja ei löydy. Mehän ollaan totuttu lisäämään tänne työkirjoihin näitä normaaleja muistiinpanosivuja tähän tyyliin, mutta nyt meille onkin ilmestynyt tänne lisäsivunappulaan tällainen lisävalikko, josta voidaan lisätä ohjelmointisivu. Tässä Elmathin ohjelmointiympäristössä voi siis kirjoittaa Python ohjelmointikielellä erilaisia ohjelmia. Tuettuja tällä hetkellä on ihan perussyötteiden luku ja tulostus tuohon oikean puolen ohjelmointiruutuun, mutta esimerkiksi graafisia ohjelmia, kuten sitä kilpparia, ei pysty tässä käyttämään. No, kokeillaan ensin. Kirjoitetaan perusohjelma, joka tulostaa Hello World. Klikataan suorita ohjelma. Ja tadaa, oikealle puolelle ilmestyy ohjelman tulostus. Nyt jos meillä on täällä useampia sivuja, niin tämä meidän koodihan tietysti säilyy tällä sivulla. Se on ihan normaali työkirjan sivu tässä Elmathissa. Ja myös tämä tulostus säilyy. Mitään pahaa ei tapahdu, jos tehdään jotain virheellistä. Saadaan ihan tavallinen Python virheilmoitus. Samaten jos me vaikka jätettäisiin tämä ohjelma johonkin ikuiseen loopiin, me voitaisiin lopettaa se suoritus tosta. No, tyhjennetäänpä tuo oikeanpuolinen ohjelmakonsoli ja kokeillaan jotain vähän monimutkaisempaa. Luetaan esimerkiksi käyttäjän nimi ja tulostetaan se. Nyt tämä lukee meiltä tämän syötteen tässä hieman eri tavalla kuin esimerkiksi konsolimaisessa Pythonissa, mutta kuitenkin ihan riittävän samankaltaisella tavalla. Annetaan nimi, painetaan Enter ja ohjelma toimii niin kuin voisi olettaa. No, myös aikatoiminnot on saatu vihdoin toimimaan tässä ohjelmointiympäristössä. Eli jos me kutsutaan aikakirjasto tänne meidän mukaan, niin me voidaan tehdä eri viivetoimintoja. Tehdään esimerkiksi joku lukulaskuri, vaikka n tänne nyt muuttujaksi, ja tehdään meille ikuinen silmukka. Jokaisella silmukan loopilla me lisätään n 1. Sitten me myös nukutaan tässä välissä aina 1 sekunti. Ja täällä tulostetaan toi meidän n. Katsotaan, mitä tapahtuu. Näin. Meidän ohjelma on nyt ikuisessa silmukassa. Se aina sekunnin välein ilmoittaa meille sen n-arvon, johon lisätään aina 1. Voidaan tietysti myös ensinnäkin lopettaa tämä suoritus, jolloin se ohjelma vaan ikään kuin kuolee pois sieltä pyörimästä. Sitten me voidaan myös käyttää melkein mitä tahansa aikamääriä tässä time-kirjastossa. Hirveän pitkät viiveet, muistaakseni yli minuutin viiveet ei ole tässä tuettuja ihan tästä selainteknologiasta johtuen, mutta suurin osa tämmöisistä lyhkäisistä viiveistä on kuitenkin ihan tuettuja. Jos me yritettäisiin nyt saada vaikka kilppari käyttöön tänne meidän koodiin, niin me saadaan virheilmoitus, koska tässä ympäristössä ei nyt toistaiseksi ole tuettu näitä graafisia ohjelmia. Eli se kaatuu tällaiseen virheeseen, että me ei ole tänne annettu sille mahdollisuutta käyttää tätä meidän auki olevaa ikkunaa mitenkään. No, jos meillä on tehty joku hieno ohjelma, niin nämä vientitoiminnot toimii myös ihan normaalisti näissä uudemmissa 1.10-versioissa näillä. Eli se koodi tulee tänne esimerkiksi PDF-viennissä näkyviin ja sitten se tulostus tulee tällaiseen mustaan laatikkoon. Samaten jos me luotaisiin oppilaitosversiolla jaettava linkki, niin sillä onnistuisi kyllä nähdä myös sitten se ohjelmakoodin sisältö. Ja tämä ohjelmointiympäristö on siinä turvallinen, että tällä ei voi millään tavalla muokata esimerkiksi järjestelmän tiedostoja. Eli jos me kirjoitettaisiin tähän ohjelma, joka yrittää vaikka tallentaa tiedoston, se ei onnistu, koska tämä pyörii ainoastaan tässä Elmathin sisällä, niin sanotusti hiekkalaatikossa, josta ei ole minkäänlaista pääsyä muuhun kuin virtuaaliseen tiedostojärjestelmään. Eli me ei esimerkiksi voida nyt vaikka mennä kirjoittamaan koodin pätkää, joka tuhoaa kaikki käyttäjän tiedostot.
Eli siinä mielessä tämä on myös hyvin turvallinen vaihtoehto. Eli tämä Python-ohjelma ajetaan tämmöisessä Brython-ympäristössä tämän Elmathin selaimen sisällä. Ei muuta kuin kokeilemaan.